Siinä ne on. Saatte istua, olkaa hyvä. Värikäs joukko. Muista me sovittiin, kun me suunniteltiin tätä, että mä saan esitellä teidät. Mä aloitan täältä Mikosta. Mikko on tämmöinen innovatiivinen, idealistinen ohjelmistokehittäjä, eikö niin? Suurin piirtein meni oikein. Fennoosta. Ja sitten meillä on Tahvanaisen Tuomas. Tuomas on ennen kaikkea kirjanpitäjä. Ja sitten sekin on jostain syystä, niin haluaa kauheasti niin kuin kehittää sitä tilitoimistobisnestä. Sillä tavalla oikein hyvä tilitoimistoalan edustaja. Sitten meillä on Sanna. Sanna on edunvalvoja. Ja Sanna on huolissaan siitä, että mitä on taloushallinnon laatu Suomessa, eikö niin? Ja se on Sannan tärkeä rooli ja siitä Sanna pitää huolen. Hyvä. No sitten meillä on Janne. Janne on meillä taloushallintoliitossa töissä. Ja Jannen tehtävä on pitää huolta, just mitä näitä kommentteja tuli, että ymmärrettäisi paremmin, että niin kuin siellä, jotka tätä taloushallintoa operatiivisesti tuottaa, eli kirjanpitäjät, palkanlaskijat, missä sitten ovatkaan töissä tilitoimistoissa tai konserneissa, niin että ei tällaisia vuosia voi enää niin kuin tulla uudestaan. Että tulee tulorekisteriä ja sitten valtuutusjärjestelmiä ja muita, kaikki yhtä aikaa. Niin kuin ei, tietosuoja, että ei tämä vaan vetele. Jannen duuni on, niin kuin pitää huolta näistä. Mutta sen takia Janne ei ole täällä tässä paneelissa, vaan Janne on nyt siinä roolissa, että Janne on realisti. Et Janne on nähnyt kirjanpitoa ja toiminnanohjausjärjestelmäkehitystä. Janne tuntee niin kuin sitä puolta, niin Janne on niin kuin sellainen hyvä realisti. Ja sitten meillä on Sirviö Ville. Mä katsoin tuolta netistä, että jonkinlainen jossain yhteistyöelimessä ja Suomen ja Viron välillä teet jotain, mutta nyt saat itse lokeroida itsesi. Hei, eli nimeni on Ville Sirviö ja olen tällaisesta organisaatiosta kuin Nurric Institute for Interoperability Solutions. Ja pitkästä nimestään huolimatta se on pieni ja tehokas organisaatio. Se kehittää Suomelle ja Virolle yhteisiä ohjelmistoratkaisuja, tällä hetkellä käytännössä X-Roadia, eli ohjelmisto, joka on meidän suomi.fi-palveluväylän pohjana Suomessa ja XT-ympäristön pohjana Virossa. Eli edistämme rajat ylittävää datan vaihtoa ja sitten näiden kansallisten palveluväyläratkaisujen ohjelmiston kehittämistä. Hienoa, kiitos Ville. Oliko se, meillä ei tainnut olla toista mikkiä, että mennään tällä yhdellä. Jos saa siihen, sitten me otetaan teidät tähän, saat seistä tuolla, niin sitten me saadaan tämä vähän sujuvammaksi tämä panelointi. Hei, kaikenlaisia ja hyviä esityksiä tänään on ollut ja hyviä puheenvuoroja. Ja mun mielestä tässä on niin kuin ehkä korostunut semmoinen, että hyviä tavoitteita, visio on selkeä ja nyt niin kuin kaikki eri sidosryhmät on vahvasti mukana, niin julkishallinto kuin yksityinen sektorikin ja asioita tehdään jo ja niin kuin hyvä pössis niin sanotusti. Ja sitten koko ajan ollaan vähän huolissa, että ollaanko me edellä vai jäljessä Ruotsia ja miksei nyt sitten e-kuitti jo tapahdu ja näin päin pois. Mä ajattelin tähän alkuun voitaisiin vielä hiukan konkretisoida, että millaisia hankkeita on jo meneillään ja oliko meillä kalvo siitä, ja mä ajattelin, että täällä on nyt näitä asiantuntijoita paneelissa istumassa, jotka tietää näistä enemmän. Niin otetaan tähän alkuun vielä tämmöinen vähän niin kuin uskonvahvistus, koska nyt on puhuttu paljon siitä, että mitä on meneillään, niin pari hanketta. Haluatko vaikka Janne, haluatko kommentoida näitä? Ja Mikko ja Tuomas ja Sanna saa kompata. Joo, eli mun mielestä on hienoa, että on visioita. Tässä on paljon hyviä visioita tullut tänään. Mun niiden ohella tarvitaan niin kuin konkreettisia edistysaskeleja tuotannon saralla, jotta uskottavuus näissä hankkeissa säilyy ja syntyy tämmöinen momentum, että tämä asia oikeasti etenee. Ja me koottiin tähän porukalla muutama tämmöinen asia, jotka on tuotannossa tai menossa tuotantoon ihan aikuisesti oikeasti niin kuin näinä kuukausina uskon vahvistukseksi hyviä asioita käytännössä. Ja ensimmäisenä on tämän järjestävän seuran hanke, tämä rakenteiden tilinpäätös, eli siis ja PRH nyt varmaan korjaa, jos mä puhun lööperiä täällä, mutta siis tehdään avointa rajapintaa ja esitysmuotostandardia XBRL:n pohjalla, millä mikä tahansa yritys voi lähettää tilinpäätöksensä rakenteisena sanomana verohallintoon, eli siellä on siis tulokset, taset, liitetiedot ja nämä kaikki muut herkut lähtee. Ja tässä on tarkoituksena päästä ihan tämän vuoden tilinpäätöksiä ensi vuonna aikuista oikeasti lähettämään, ja tästä sitten muun muassa PRH:n edustaja on tulossa kertomaan tilien veropäiville lisää käytännössä tammikuussa. Erittäin hieno asia. Tämä ei ehkä, jos mä itse haluan aina löytää
näistä hankkeista jonkun käytännön hyödyn, että miksi näitä tehdään, ei vaan niin huviksen tai visioiden takia, vaan että aina ratkaistaan jotain ongelmaa tai tehdään jotain kehitystä tai jotain asiaa palvellaan. Ja tässä mun mielestä tämä asia ei niin kuin sinällään sitä lähettiä hirveästi hyödytä, että ei sen PDF:n tuuppaaminen sen veroilmoituksen liitteen nytkään kauhean hankala ole sillä kirjanpitäjällä. Ei tämä tuo niinku sen talousalueen tekijän elämään helpotusta, mutta täällä on mun mielestä merkittäviä hyötyjä yhteiskunnallisesti, jos ajattelee vaikka yritystutkimusta, mitä tehdään, tilastointia, mitä julkishallinto tarvii, tai sitten vaikka luottotietojen tuottajia, että varmasti madaltaan kynnystä lähteä tekemään erilaiset luottotietoja ja muuta palvelua, kun se taloustieto saadaan rakenteessa muodossa. Sitten taas semmoisia mielenkiintoisia käytännön seuraamuksia, että jos ja kun tämä yleistyy niin kuin lähivuosina, parin kolmen vuoden aikana pikkuhiljaa, kun on tulorekisteristä toivottu, päästään tätä tekemään, niin sitten päästään pohtimaan, että meidän tuloslaskelmat asekaavat esimerkiksi KPS ja PMH:ssa, niin nehän on hyvin löysiä standardeja, että sinne voi lisätä omia eriä ja uudelleen nimetä ja yhdistää eriä ja näin, että tämmöisen yleistyminen taas ehkä johtaa niin kuin sisällöllisiin muutoksiin, ei välttämättä lainsäädäntömuutoksiin, mutta käytäntöjen muutoksiin, että toivottavasti vähenee nämä tuloksena ja taseen niin kuin joustot ja pyritään yhä suurempaan standardiin silläkin saralla, että se tieto olisi oikeasti vertailtavissa yhteismitallisesti. Ja sitten mun mielestä näistä aiheista suurin, tärkein ja hienoin on toi XBRL-aineiston hyödyntäminen. Ja tässä nyt puhuttiinko tässä pilottihankkeesta kertaan vielä, niin KPMG tekee parasta aikaa Fennoa-järjestelmässä olevan oikean yrityksen tilintarkastusta XBRGL-standardin pohjalta, ja jatkoideana sitten verohallinto tekee toisen yrityksen osalta samalla aineistolla verotarkastusta. Mutta hienointa tässä on se, että tätä samaa niin kun liiketapahtuman esitysstandardia, joka siis on kansainvälinen standardi eikä impivarallinen keksintö, niin voidaan hyödyntää älyttömän moneen muuhunkin asiaan melko lailla sellaisenaan. Et kun tämä hanke on edennyt, niin on sovittu jo tuossa tälläkin läsnä olevien Talenomin ja Fennoan kanssa, että seuraavaksi lähdetään pilotoimaan tämän saman niin kun tietosisällön tiedoston pohjalta sitä, että kun yritykset vaihtaa tilitoimistoa tai ohjelmistotaloa, niin tätä samaa niin kuin tiedon esitystapaa voidaan hyödyntää sitten asiakkaan tietojen siirrossa ohjelmistotalolta toiselle, tilitoimistolta toiselle. Eli tässä tämä samainen Fennoa ja Talenom on myöskin pilottina. Sitten vastaavia muita hyötyjä tässä XBRL:ssä on se, että jos nyt sanotaan karkeana arvioina, niin Suomessa on PK-tilitoimistopuolella noin 15 merkittävää ohjelmistotoimittajaa, jotka kattaa markkinasta 99% kappalemäärästi suomalaisista tilinpäätöksistä. Niin sitten taas siellä PK-yritysten laskutusjärjestelmissä on ihan valtava kirjo. Siellä on siis satoja suomalaisia kansainvälisiä ohjelmistoja. Ja jotta pyritään tekemään niin kuin saumattomasti digitaalista integroitua kirjanpitoa, niin noin 400 laskutusohjelmiston toimittajaa joutuu tekemään tällä hetkellä liittymät noin 15 eri kirjanpitojärjestelmään, jossa jokaisessa on oma standardinsa. Mä oon itse määritellyt 13 liittymää eri kirjanpitoreskontrajärjestelmiä, se on pitkän päällä aika turhauttavaa puuhaa. Eli tätä samasta XBRGL pystytään hyödyntämään siihenkin tulevaisuudessa, että mikä tahansa laskutusjärjestelmä, joka tuottaa myyntilaskun, niin se lasku tilijöinteineen voidaan sitten sellaisenaan viedä mihin tahansa kirjanpitoreskontarijärjestelmään, oli se kirjanpito sitten tilitoimistolla tai yksittäiselle yritykselle. Nämä on niin suuria asioita, joissa hyödynnetään ihan nykyisiä standardeja. Hyvä. Näin. Kiitos. Sitten oli e-kuitti vielä, jos haluatko, Markku, että siitä vielä kerrata. Me haluttiin nostaa kolme tämmöistä teemaa, jotka on tämmöisiä tämän hetken oikeita juttuja, mitä tekee siis korostan kaupalliset toimijat, ei missään hiekkalaatikolla, ei missään visiokalvolla, vaan niin oikeasti tuotannossa niin, että niitä päästään niin yrityksille myymään ja käyttöön ottamaan. Niin e-kuitti on musta ihan samaa sarjaa kelpaa tähän esitettäväksi, koska eikö Markku niin ole, että nyt on jo oikeita e-kuittia lähtenyt tämän palveluverkon kautta myyjältä ostajalle. Eli tämäkin on asia, joka on tuotannossa jo oikeasti. Näin. Jep. Hienoa, kiitos. Ja Mikolle mikki ja Mikko täydentää. Joo, eli haluaisin tuohon vielä niin kuin konkretisoida, että tämä kolmikko tilinpäätös, tilintarkastusaineisto ja se e-kuitti, niin se on se kolmikko,
mitä tämä oli hyvä puheenvuoro, että e-kuitit on kova juttu, että paperikuittia ei ole vielä ratkaistu, niin tämä kolmikko on se kokonaisuus, mikä aika pitkälle olisi hyvä ratkaista, niin sitten tilitoimistoista ja pk-yrityksistä datan saisi sisään täysin rakenteisena ja sen saisi ulos myös julkisena tilinpäätöksenä PRH-järjestelmää. Et se mandaatti tulee listattuille julkisille osakeyhtiöille 2020 tilikausista, mutta me koetaan Fennoas niin, että se on täysin tehtävissä myös pk-yrityksille erittäin helppokäyttöisenä ratkaisuna vieläpä. Saadaan ne tilinpäätöksen rakenteisena PRH:lle. Joo. Otetaan tähän, Markku, sinä olet luottokorttiyhtiöiden kanssa ollut yhteyksissä näihin standardiasoihin liittyen. Osaatko vastata, kommentoida? Joo, otetaan nyt ei oikeastaan kysymys e-kuitissa siitä, että me ollaan haluttu erottaa niin kuin maksamisen välineet ja kuitti, koska maksamisen välineitähän tulee ulkomaisia maksuvälineitä, Alipeitä, mitä tahansa, suomalaiset maksuvälineet siirtyy mobiiliin, korttipohjaisia maksuvälineitä on aika paljon. Idea on sellainen, että rakenteinen kuitti lähtee sieltä kassajärjestelmästä omaa reittiään, ja sitten tämä varsinainen maksutransaktio, joka sillä maksuvälineellä tehdään, tulee maksujen välitysorganisaatio ja pankkien kautta sinne tilitoimistoon. Ja siellä tilitoimiston päässä on se sitten matka- tai kuluhallintajärjestelmä tai ostolaskujen kierrätysjärjestelmä, niin siellä mätsätään ne keskenään se kuitti ja se varsinainen maksutransaktio. Ja siinä kaikki, kun on rakenteellisessa muodossa, niin voidaan automatisoida sen käsittely jopa hyväksymien perusteella tai minkälaisen tahansa niin kuin tekoälypohjaisen ratkaisun perusteella. Ja tarkoitus on todellakin, että tavuakaan ei syötetä käsin sinne. Jos siihen kuittiin lisätään jotain tietoja, niin siinä varsinaisen infrastruktuurin aikanaan se kuitti näytetään sille maksajalle siihen mobiilisovelluksessa, jolloin mobiilisovellus, joka automaattisesti täyttää siihen tiettyjä tietoja, tai sitten voi olla desktopin ääressä joku täyttää ne tietyt tiedot, mitä vaaditaan esimerkiksi edustukseen tai johonkin muuhun, mutta tätäkin tietysti jokainen ohjelmistotoimittaja voi sitten automatisoida mahdollisimman pitkälle. Aika moni esimerkiksi vakuutusyhtiön korvausprosessihan toimii jo tänä päivänä silleen, että automatisoidaan tietyn summan alapuolella olevat korvausasiat ihan tämmöisellä perustekoälypohjaisella ratkaisulla, jolloin tämmöinen hyväksymiskiertokin voidaan ehkä suunnitella vähän uudestaan. Mutta tämä on tavoite ja tämä on kuvattu nimenomaan siinä e-kuitti-infrastruktuurissa, että tämä tällä tavalla toimii. Kiitos. Ja tuohon voisi oikeastaan jatkaa vielä kommentointia, että se on hyvä omasta näkökulmasta, niin että siinä lähdetään, että se kuitti on erillinen, että meillä maksutavat muuttuu niin kovaa vauhtia tällä hetkellä. Se, että me ollaan sieltä 90-luvun alusta 80-luvulta käytetty niitä pankki- ja luottokortteja täällä meidän pohjoismaisessa systeemissämme, niin se on meidän juttumme. Muualla maailmassa ollaan osittain jo hyppäämässä siitä aika nopeasti yli, ja meidän pitää myös olla siihen valmiina, että meidän taloushallinnon järjestelmät ja rahaliikkeet ja kuitit pysyy siinä mukana, ja kuitti on siinä hyvä instrumentti, että se voi kulkea myös eri maksualustoilla kuin pelkästään luottokorttilaskuilla niin mukana. Hyvä. Tässä oli Sanna, oli käsi ojossa mikki, ja sitten Sanna, mulla on sulle tämmöinen kiersyöttöpallo myöskin. Kun mä insinööri kun on, niin on näissä niin kuin taloushallintoasioissa vähän maalikko. Mutta miten miettii näitä asioita, tässä on tämä tilinpäätös ja sitten se tämä kokeilu ja e-kuitti. Meillä on tavallaan se on niin kuin digitaalisessa muodossa ja varmennettavaa se data. Niin voisiko näistä rakentaa jotain sellaista seuraavaa sitten versiota siihen, että mitä me edellytään PK-ta mikroyritysten tilintarkastukselta?
jota nyt sitten lähtee taas uusi asiantuntijatyöryhmä pohdiskelemaan. Jos mä aloitan tästä taloustietoteemasta. Ensinnäkin musta on tosi hienoa, että me ollaan konkretiassa. On oikeasti asioita, joita päästään tekemään käytännössä ja testaamaan niitä. Ja sen verran sanon tästä yleisestä visiotasosta, että musta on tosi hienoa, että puhutaan sitten reaalitaloudesta ja meillä on kunnianhimoisia tavoitteita Suomen saamiseksi niin kun, tai suomalaisen taloushallinnon vientituotteistamisesta ja muusta. Ja ehkä siihen tosiaan haluan lisätä sitä, että mä toivon, että me ollaan yhtä huolissamme ja kiinnostuneita siitä, että se data, mitä me tuotetaan, on todella laadukasta ja että se on luotettavaa. Ja että ne yritykset ja kaikki yhteistyöt, jotka sitä käyttää, niin oikeasti saa tehtyä hyviä päätöksiä sen perusteella. Mä näen, että se on myös meidän kilpailukyky ja kilpailuetu, että meillä on mahdollisimman ajantasainen, mahdollisimman luotettava tieto ja sitä kautta meidän kaikki päätöksentekijät saa sitten paremmat päätökset tehtyä. On ne sitten liiketoiminnan kehittämistä mitä tahansa muuta, mistä investoinnista tai rahoituksesta he päättävätkin, niin se on mun mielestä se laatu ja luotettavuus siinä vähintäänkin yhtä keskeistä. Mut sitten mitä tulee näihin itse hankkeisiin ja siitä, että miten me siitä tilinpäätöstä ja ehkä sitten sitä kautta sitä tilintarkastusta voidaan kehittää, niin musta on hienoa, että me ollaan luotu niitä ikään kuin standardoidumpia menettelytapoja ja se on ehkä se tie, mitä meidän pitää jatkaa. Että tässä tuli kuvattu, että kuinka paljon erilaisia talousalan järjestelmiä, kuinka paljon erilaisia rajapintoja pitää rakentaa ja se tuo sitä tehottomuutta siihen meidän tekemiseen. Että kyllä se, niin kuin se sekä ajan että resurssien että kustannusten käytön kannalta niin on tärkeää, että me saadaan sitä standardointia vietyä vielä pidemmälle ja ehkä myös niin kuin syvemmälle, että kun puhutaanko me kirjanpitoaineistosta vai sitten tosiaan tästä kuitti- ja tositetasosta, niin siinä meillä on niin kuin sekä sitä laajuutta että syvyyttä varmaan siinä riittää tekemistä. Ja ilman muuta sitten tilintarkastuksen puolella ihan yhtä lailla tietenkin pitää kehittää teknologioita ja tämähän nimenomaan nyt tämä pilotti tuo sitä työtä ja hyötyä sitä kautta, että kun löydetään yksi väylä, josta voimme imeä tietoa sisään ja saada omiin sitten analyysikoneisiin sitten se aineisto siinä samassa muodossa, niin sitä kautta me saadaan laajempi aineistokäsittelyyn, parempia analyysiä, parempia havaintoja ja sitä kautta sitten sille tarkastettavalle kohteelle myös parempaa tietoa. Ja totta kai tämä vaatii tilintarkastajalta myös sitä teknologiaa ihan kaikissa välttämättä mikroyrityksissä ei ole sitten sekä tilitoimisto että tilintarkastuspuolellakaan varmaan sellaisia teknologioita vielä käytössä, ja se on myös sitä investointikysymystä, mistä tässä on keskusteltu, ja totta kai niin kuin toivotaan ja halutaan sitä kehittää, että nämä teknologiat olisi mahdollisimman laajasti Suomessa kaikkien käytettävissä niin, että meillä oikeasti olisi sitä hyvää dataa, hyvää taloudellista informaatiota sitten kaikkien käytössä. No vähän jatkokysymys tähän vielä, niin kuin nimenomaan tämä niin kuin datan varmentaminen. Niin aika usein törmätään siihen, että on jos saan käyttää sanaa niin kuin vanhan liiton asiantuntijoita, olkoot sitten kirjanpitäjiä tai tilintarkastajia tai muita talousihmisiä, niin jotkut ajattelee edelleen sillä, että ihmisen pitää tehdä se kohdistus ja ihmisen pitää joka ikinen katsoa. Ja jotenkin ajatellaan, että ihminen on niin kuin, että se on niin kuin varmempi. Kun mä katson näitä asioita, niin mulle taas niin kuin insinöörin tulee sellainen ajatus, että kone ei kyllä tee, jos tekee virhettä, se tekee niin kuin systemaattisesti virhettä. Että siinä on joku sääntö väärällään ja sen takia se kaikki menee niin kuin pieleen. Mutta semmoista on niin kuin helppo havaita jälkikäteen. Ne on niin kuin, tavallaan, niin kuin, kun tehdään sitä laatuanalyysiä, niin ne pystyy sieltä niin kuin poimimaan ja huomaamaan, että nyt tämä ei tee näitä asioita oikein. Sitten tietenkin tämmöiset niin kuin kyberrikolliset on niin kuin oma lajinsa ja he tietenkin saattavat yrittää koodata niitä tekemään asioita väärin. Mutta mikä Sanna, sulla on, niin kuin, mikä sun ajatus on tästä niin kuin laadusta, että onko tämä suunta hyvä vai huono, jos me robotisoidaan kirjanpitäjät ja tilintarkastajat ja verotarkastajat ja enemmän luotetaan teknologiaan, joka mahdollistaa sen, että joka ikinen transaktio pystytään varmistamaan ja jos siellä on joku lohkoketjutunniste vielä perässä, niin ne pystytään tarkistamaan. Toisin kuin nyt me joudutaan tavallaan luottamaan siihen, että joku on, olkoon sitten kirjanpitäjä tai tilintarkastaja, kun tietyn pienen otoksen perusteella tekee yleistyksiä. Kumpi parempi, ihminen vai kone, laadun kannalta? Molempi parempi. Joo, eli kyllä ilman muuta me tarvitaan teknologiaa, eli tarvitaan varmasti robotteja, tulee varmasti tekoälyä, tulee erinäköistä automatiikkaa ja se on hyvä ja se auttaa monissa rutiineissa ja se saa sieltä varmaan semmoisia monia inhimillisiä virheitä karsittua.
se sitten, että missä me ollaan siellä kehitystiellä, niin siihen en osaa vielä ottaa kantaa. Mutta ilman muuta siellä on paljon, kun me mietitään esimerkiksi tilinpäätöksen tekemistä, niin ei se, tässä tuli esimerkkejä, että mikä se on se reaaliaikainen oikea tieto, mistä me tiedetään, että mitä dieseliä siellä oli tankattu, tai laajemmassa määrin sitten mitä muuta arviovarasia eriä, mitä harkintaa käytetään siitä, että mitkä kirjataan, miten ne kuuluu sitten. Sitten sinne tilinpäätökseen kirjata, että se ei ole kaikki niin automaattista, vaan siinä on paljon muuta sitä sijoittajalle relevanttia tietoa, joka ei tule suoraan sitä koneelta. Ja sitten on vielä se erikseen se toinen asia, mikä ei ole tavallaan sitä, jos ajatellaan niin kuin lakisääteistä raportointia tai välillä niin kuin helposti ajatellaan, että se koko talousraportointi tehdään vain viranomaisia varten, niin sitten totta kai on se toinen puoli, että missä tarvitaan se sitten siihen sisäiseen tai muuhun käyttöön, joka palvelee sitten sitä muunlaista analyysiä ja johtopäätösten pohjaksi tarvittavaa tietoa. Hyvä, kiitos. Nyt mä annan Villelle välillä kapula, ei ole vielä ollut äänessä. Joo, kiitoksia. Tutustuin tähän aiheeseen sitä kautta, että kun sain kutsun tämän NSG 3.0 tällaiseen advisory groupiin ja siellä keskusteltiin itse asiassa hyvin paljon samoista asioista, eli just nämä tänään esille tulleet kysymykset reaaliaikaisuudesta ja vaikka tilitoimistojen murheet, niin nämä oli sellaisia aiheita, joita oli ihan nopeastikin siellä myös esillä. Eli tiedostettiin tähän hankkeeseen liittyviä sellaisia mahdollisia haasteita ja yksi niistä on se, että kun mietitte kaikkia avainsanoja ja sisältöjä tältä päivältä, mitä on nähty tuolla kalvoilla, niin niistä saa muodostettua ammattikielellä toiveiden tynnyri. Eli tässä on niin paljon erilaisia asioita, että tavallaan jotta me päästään eteenpäin, pitää tehdä hyvin lyhyitä ikään kuin tällaisia proof of concept-tyyppisiä kokeiluja, jotakin hyvin pieniä askelia eteenpäin yhä enenevässä määrin, eikä miettiä sellaista mammuttimaista vaikka 2-3-4 vuoden aikataulua jotain todella suurta ja laajaa, vaan pienin askelin eteenpäin, ja uskon, että sitä kautta tässä voidaan paljon nopeammin saavuttaa jotain. Edellisten puheenvuorojen kanssa saman linjalla siitä myös, että tässä tuli mainittu, että keskittyminen tähän niin kuin standardiin ja rakenteelliseen puoleen, niin se on mun mielestä kanssa se niin kuin avain, että mieluummin lähdetään siitä, että voidaan vaikka Pohjoismaiden kesken sopia jostakin yhteisestä toimintatavoista, standardeista, datarakenteista. Silloin meillä on olemassa jotakin, mitä voidaan alkaa hyödyntää olemassa olevissa järjestelmissä. Ja sillä me otetaan myös nopeampi askel siihen, että päästään rajat ylittävään datavaihtoon. Eli voidaan puhua siitä, että esimerkiksi kaupparekisteritietojen toimituksen yhteydessä data päätyy saman tien käytettäväksi eri maissa. Erilaisiin tarkoituksiin puhutaan vaikka tilastollisesta hyödyntämisestä, rajat ylittävästä verotustietojen vaihdosta, mitä ikinä se voi olla, mutta jos meillä on samanlainen metodi siihen, miten me raportoidaan jopa lyhyemmässä aikavälissä, ei pelkästään tilinpäätöstiedot, niin se kaikki helpottaa näitä asioita. Sitten todellakin niin itse olen tämän hankkeen yhteydessä tullut hieman allergiseksi tälle reaaliaikaisuudelle, että jokainen ymmärtää varmasti sen, että mikä on reaaliaikaista ja mikä ei ole. Että olen yrittänyt tämän päivän miettiä, mikä olisi parempi termi tämän reaaliaikaisen tilalle. Mulla ei ole vielä valmista ratkaisua, että toivottavasti joku keksii viitata. Hyvä kommentti, kiitos. Siellä oli, oliko Janne, sulla kommenttia? Joo, mä Sannaa komppaan tuossa ja Tuomas voi korjata mun asiavirheeni. Jos mä ajatellaan sitä automaatiota, niin varmasti pyritään ja päästään siihen, että tämä niinku perustransaktioiden käsittely saadaan automatisoitua niinku 99% jopa 100% tai 95%. Ei silloin väliä, kun mennään kuitenkin oikeaan suuntaan, mutta sitten se kuitenkin useimmiten täytyy monissa tapauksissa täydentää niinku inhimillisellä harkinnalla. Ja otetaan vaikka kehittämismenojen aktivointi esimerkiksi. Se on niinku paras esimerkki näihin teemoihin, että et kuitenkin siellä aikaa jo on tilinpäätösvaiheessa tai kuukausittain tai jossain muussa vaiheessa, niin ihmisen täytyy arvioida, että mikä osuus, mitkä kulut voi olla aktivoinnin perustana, mikä osuus yleiskulusta niin poispäin, paljonko niitä tulonodotuksia on, että kuinka paljon yleensä voidaan aktivoida, eikö näin Tuomas? Eli tarvitaan sitä inhimillistä arviointia, eli tyypillisesti niin naiveja uskomuksia ja parhaita arvauksia, että saadaan tämä kirjaus oikein tehtyä sen koneen tekemän arvioinnin perustana. Että nämä molemmat tarvitaan. Kirjanpitäjät ovat taiteilijoita, luovia taiteilijoita. Tuomas jatkaa. Joo, kyllä tuossa on paljon juuri oikeita asioita, että tiettyä harkintaa tarvitaan. Toki meillä niin kuin, hyviä asioita meille järjestelmälle, että mahdollistetaan niiden yhä pidemmälle menevä se päätöksenteko, tietoa kerääntyy, se on rakenteisesti tulkittavana. Ainakaan oma kokemuksen mukaan meille ei meidän käytössä olevat järjestelmät, niin ei vielä pysty PDF-iä tai tämän tyyppisiä tietoja lukemaan johtuen siitä, että ne käyttää jonkinnäköistä digitointia siinä välissä, joka muuttaa sen taas rakenteiseen muotoon, joka pidemmän päälle omasta mielestäni on vähän ehkä turha vaihe. Me saadaan enemmän sitä lähtötietoa sinne kirjanpitojärjestelmään tekee päätöksiä, jolloin
kirjanpitäjän esimerkiksi aika voi keskittyä enemmän siihen näiden haastavampien, on se sitten kehittämismenojen aktivoinneista tai sijoituksien käsittelystä taseessa, niin niihin kohtiin käyttää sitä aikaa. Ja semmoinen ehkä hyvä huomio, mikä näistä myös tilinpäätöksistä, kun me saadaan niitä rakenteeseen muotoon, mikä on hieno juttu, harvemmin, että siihen on tänä vuonna keritty niin vähän käyttää vielä aikaa, mutta hyvä pari linjaa, mitä siinä tulee tapahtumaan, niin sitä tietoa, taloustietoa on yhä laajemmin käytettävissä. Yrityksissä käytetään sitä myös kilpailijatietoa paljon enemmän hyödyksiä. Tämä mahdollistuu sitä kautta, että enemmän voidaan tehdä parempia päätöksiä yrityksissäkin. Ja toisaalta silloin näiden taloustiedon tuottajia ja niiden, jotka niiden päälle enemmän ehkä sitten ymmärtää, pystyvät paremmin käyttämään aikansa siihen neuvomiseen. Tilintarkastus on yksi hyvä esimerkki, mikä myös meillä tilitoimistossa näkyy aika konkreettisesti. Perinteisesti, miten tämä on tapahtunut, niin meillä on iso aika mennyt siihen, että me kootaan sitä aineistoa tilintarkastajille. Sinne tulee 2-3 ihmistä istumaan huoneeseen ja käyttää sen läpikäyntiin aika ison osan ajasta niistä päivistä, mitä siellä on. Mutta tällä hetkellä yhä useammin nämäkin kohtaamiset on enemmän vain keskusteluja. Siinä ei käytetä datan käyntiin tai tiedon keräämiseen enää aikaa, vaan tilintarkastajien kanssa taloushallinto keskustelee sitten niistä kriittisimmistä asioista ja miltä mahdollisesti tulevaisuus näyttää ja mitä siellä yrityksessä on tehty ja tulisi tehdä. Ja tämä on mun mielestä hyvä suunta, mitä tämän tyyppinen työ, mitä nyt on täällä taustalla tehty, niin mahdollistaa asiantuntijoille, yrittäjille ja yritysjohdolle niin tulevaisuudessa. Jatkan vielä tuosta. Eli periaatteessa tavoite on se, että mitä rakenteisemmat sanomat, niistä pidemmälle taloushallinnon ohjelmisto pystyy valmistelemaan tilitoimistolle aineiston. Päästään aika lähelle reaaliaikaista kuukausikirjanpitoa alustavaa. Mutta sitten tilinpäätöshetkellä tehdään vielä kirjanpitäjän ammattitaidon johdosta niin paljon muutoksia, joka muuttaa lopullista tilinpäätöstä. Eli ei kirjanpitäjien niin kuin tarve ole katoamassa mihinkään. Ohjelmat vaan poistaa enenemismäärin tyhmiä rutiinitöitä ja mahdollistaa sen tehokkaan kirjanpidon ja tilinpäätöksen tekemisen. Ja sitten tämä rakenteinen tilinpäätössiirto PRH:lle, tilintarkastajille, niin se on niinku tavallaan jatkumo siihen, että tieto ei muutu, vaan se menee nimenomaan oikeellisena sinne jatkokäsittelyyn ja tarkastukseen, missä se joutuu joka tapauksessa käymään yrityksen tilikauden niinku koko elinkaaren aikana. Hyvä. Sanna, sulla oli vielä tuohon. No, en tiedä, onko ihan suoraan siihen, mutta ehkä tässä kun puhutaan teknologioista ja puhutaan näistä piloteista ja siitä, että miten konkreettisesti tehdään niin haluan ehkä täydentää sen verran, että meillä on ehkä joitain asioita, mitkä meidän pitää selventää. Se ei välttämättä sääntelyä, mutta liittyy esimerkiksi siihen, että kun me tuodetaan XPR-muotoisia tilinpäätöksiä, että mikä meillä on virallinen tilinpäätös, ja kun meillä kuitenkin edellytään sitä, että ne allekirjoitetaan, ja siinä on tämän tyyppisiä, johonkin liitetään se tilintarkastuskertomus, ja tilintarkastaja antaa siitä sitten merkin, että tämän tilinpäätöksen minä olen tarkastanut, niin tavallaan, että miten näitä sitten lähdetään toteuttamaan käytännössä ja mikä tavallaan tähän, minkälainen viitekehys tähän liittyy sitten, että miten me kohtelemme sitä, että mikä on sitten se virallinen, mikä päästetään sitten sinne, miksikä sitä kutsuttiinkaan, tämän NSG:n mukaisesti sitten kaikkien muiden käyttäjien käyttöön, että mistä portista se sitten tulee. Tuohon voisin kanssa, että tämä on jännittäviä kysymyksiä, vaan varmasti mihin saadaan tässä pian hankkeen aikana myös ratkaisuja, että meillä on pitkään tämmöinen pääsääntöisesti valkoinen paperi ollut ihan hyvä visualisointi keino tilinpäätöksille ja tilintarkastuskertomuksille, mutta mä uskon, että tässä niin, se on myös se PDF, mutta ehkä meillä on tässä paneelissakin monia henkilöitä, jotka tähän on jo osannutkin sanoa tai kantaa, että minkälaista se ehkä tulevaisuudessa on, mitä me katomme, miten me luomme, ja siinä on ohjelmistolla varmasti aika iso rooli tulevaisuudessa, että miltä ne talousluvut ja tilintarkastuskertomuksetkin tulee näyttämään. Hienoa, kiitos. Kello lähenee 15, eli me aletaan olla tälle varatulle ajalle nyt siellä loppupuolella. Kaupparekisteripomo, ollaanko me tyytyväisiä keskusteluun? Kyllä, hyvä, hienoa. Siellä on vielä yksi vika kommentti tässä, kun viedään mikkiä, niin ehkä oma kommentti tähän vielä ajantasaisuuteen. Seurasin hyvin läheltä toissapäivänä, kun yrittäjä keskusteli pankinjohtajan kanssa isommasta investoinnista, johon tarvitaan rahoitus. Ja keskustelu meni näin, että jaha, no kuis paljon tarvittaisiin lainaa, ai noin paljon, juu. Ootko sä muuten laittanut sen
tilintarkastetun tilinpäätöksen 2017. Ne ei ole tainnut vielä tilitoimisto lähettää. No voi harmi, tulee kohta. Unohtunut vaan. No ei sekään ollut sen sitten se välitilinpäätös. Nyt ollaan marraskuun loppupuolella ja marraskuu oli mennyt hyvin, lokakuun huonosti, niin se näytti vähän heikolta. Eli tavallaan tämä on sitä realismia, kun puhutaan sitä ajantasaisuudesta. Meille ei riitä se kerran kuussa ja sitten se kuun alusta vielä viikko. Ja tämmöiset niin kuin keskustelut sitten, ja että se PK-sektorin mikroyrittäjät saa sitä rahoitusta, ja meidän pitää päästä ajantasaisempaan. Ja meidän pitää pystyä, tässä tapauksessa pankin hallitus osallistuu siihen päätöksentekoon pankinjohtajan ohjelta, niin he tarvitsevat enemmän varmuutta siihen. Tämä nykytila ei ole kestävä. Tässä mennään Suomessa, mennään maakunnissa aika lailla vielä sillä tavalla niin kuin pärstäkertoimella ja katsotaan, että Aivan, mutta nyt ollaan, mennään, ei tässä tilitoimistoja kritisoitu, vaan haluttiin vaan osoittaa sitä, että se tarvitsee, se taloushallinnon asiakas tarvitsee ajantasaisempaa informaatiota ja päätöksentekijät. Tässä ei tilitoimistoa millään tavalla kritisoitu, päinvastoin. Ja varmaan tämmöisessä investointirahoituspäätöksessä ne sen kuun olennaiset kuitit on, ei välttämättä olennaisia, enemmän se tulopuoli sitten, joka kuitenkin on siellä jo tiedossa. Mutta oli kommentti vielä yleisöstä. Joo, kiitos. Jukka Muonen Finboss Systemsistä. Ollaan siis kassajärjestelmätoimittaja. Mä en ole ihan varma, että onko mä avumassa tässä nyt omaan jalkaan, kun mulla on tuossa tuommoinen verohallinnon hankeselvitys fiskaalisista kassajärjestelmistä. Niistä tässä palaverissa ei vielä ole puhuttu mitään, mutta jos ajatellaan sitä, että mikä olisi semmoinen eteenpäin potkiva tekijä, että saadaan kuitit sähköiseksi rakenteellisessa muodossa, niin fiskaaliset kassajärjestelmät on itse asiassa sellainen. Ja jos, no O.P. Rissanen ilmeisesti on lähtenyt pois, mutta jos joku tietää, että missä mennään näiden osalta, niin olisin myöskin kiinnostunut siitä tietämään. Erittäin hyvä nosto, että tähän on melkein muista hyvä päättää, ei oteta enää kommentteja, me ollaan yliajalla. Me tiedämme, missä ollaan menossa sen suhteen ja homma etenee ja sitä ollaan puollettu ja se on yksi ratkaisu tähän kokonaisuuteen ja äärimmäisen tärkeä. Ja siitä tullaan varmaan seuraavassa seminaarissa sitten käsittelemään. Sieltä oli vielä yksi. Vielä muistutuksena, kaikki te, jotka olette ilmoittautuneet tähän tilaisuuteen, saatte ensi viikolla, mielellään jo heti alkuviikosta, kilahtaa sähköpostia, NSG-postia, ja siellä on sitten sähköinen ilmoittautumislomake mukaan yhteistyöhön, sekä vähintäänkin, että haluaa saada tietoa NS-hankkeen edistymisestä. Eli postia on tulossa. Sama sähköinen lomake on tulossa myös Perho-verkkosivulle, NSG-tapahtumasivulle ensi viikolla. Hienoa. Näihin sanoihin taas vielä yksi käsi. Kiitoksia. Kiitoksia omasta puolestani, kiitoksia PRH:lle, kiitoksia kaikille puhujille, kiitoksia Ollille ja Terhille ja kaikille ja kiitos panelisteille.